Nonni, joopa joo. Pelataan tällaista ihmeellistä peliä. Joo. No niin. Pelataan tällaista peliä tai modipakettia. Joo, eli tää on tällainen, no nimeltään Jokbox. Että pelataan tällaista. Joo, eli mä oon vähän, tai pelasin tätä sen verran, että mä tein tänne tällaisen jännän talon tavalla. Tai siis en mä tehnyt, kun mä valtasin tällaisen linnakkeen. Että mä muutin sitten. No. Mutta mä voitais tehdä tänne jotain jännää. Joo, eli tuolla mä asun. Täällä on niinku varasto. Täällä ei oo mitään. Okei, tuolla on vaan puuta. Joo, eli katsotaan tuon katolla. Onko se niinku tasan? Okei. What? Joo, en tiedä. Missä se on puuta? Ja. No. Mä oon vielä käpä. Aha, eli se on tällä. Eipä sitten nyt. No, tolla. Miks? Joku tuo näyttää, että tuolla alakerrassa on jotain hienoa. Siis pihallassa. Mä taas tehdä jonkun. No en tiedä kyllä mitä mä teen. Ops. Ai niin, sit täällä on. Tossa on joku tolla, en tiedä mikä se on. Mikä oikein. Täältä pääsee tällaiseen tavallaan niinku kellariin. Täällä on mun mielestä vihollisia. Joo, se on tulossa. Ai. Ja sitten ihmettä, että ääntä. Mistä se on? Niin täältä. No täällä on näköjään tällä. Tää on pukautunut, mutta tuolla on tällä. Pääsis tekee tollasta jutskaa. En tiedä missä on. Ai siinä huulit. No. On mulla aika korkea toi XP-levä. Vois tehdä kaikkea kivaa. No. Eli mä en nyt tiedä niin, että mitä vaan tekis. Käyrkkisen. Tää on nyt vähän tällaista öhtelyä. No. Mitä helvettiä. Taas toi tulee. Mennään nyt ylös ainakin. Katsomaan. Tää toi tonne. Täällä me tehtäis. Tässä vähän. Täällä on jotain tällaista.
melkein mitään. Mitä nää? Teleportteja. Spellbookia. Tollasen voisi tehdä tollasen. Iron Halberd. Tehdään semmonen. Onko se noin? Ja noin. Jaha. Tää on joku ase. Oho. Jolla tästä tonne takaisin. Noita me tarvitaan. Käydään. Täällä. Tää on vielä vähän tyhmästi tilaa tämä suihkulähde, joka oli jo siinä aikaisemmin. Oi vitsi. What? Tätä mä... Se tekee jotain. Mutta mitä? Jaha. Ei tapahdu mitään. Why? Aha. Eli... Miksi jäätiin? Nää jostikin. Ei tohon tarvitse tällaista. Tää on nää pistonit tästä. Joo. No. Tuo pois tosta. Nappi. No. Noin. Joo, tää pois tästä. Oho, ups. Noin. Voisi täällä hakata? No ei se hakkaa. Ui vitsi, aina mulla on nyt täällä tätä vettä. Noin. Katon nyt tällä. No, ihan sama. Noin. Semmonen. Ai niin, tässä on tää mun. Jaha. Sinne meni. Huivits. Mennään niitten kahlekin. Joo. Mennään tonne. No, käveltiin seiniä päin. Joo. Eiköhän jätetään taas tähän näin. Eli tää oli taas tällainen joku box-video. Eli ajattelin tehdä lisääkin. Tää on kyllä aika cool peli. Joo, eli voidaan myös seikkailla seuraavalla kerralla. Joo. No, nähdään jossain. Eli seuraavassa videossa. Moikka moikkelis.